Morjesta, Parhaniemen Petri ja paikassa Kesängin Keidas, joka on minun ravintola. Olemme paikassa Ylläs-Äkäslompola. Koko viikko on ollut noin 30-34 aamuisin pakkasta, eli kylmä, todella kylmä. Pari kuukautta sitten laitettiin uudet Taikinin ilmalämpöpumput ja toimii tosi hienosti. -35-38 on käyty ja ei mitään ongelmaa. Koko talo pysyy todella lämpimänä, asiakkaat on tyytyväisiä, on tasalämpö, ei mitään ongelmaa näissäkin olosuhteissa. Enää ei tarvitse käyttää ollenkaan polttopuita, ei mitään muuta lämmityssysteemiä. Taikin hoitaa koko homman. Olen kyllä tosi tyytyväinen hankintaan, että hinta-laatusuhde oli kohdallaan ja ei parempaa löydy kyllä mistään.